Terve! Ensimmäisenä kiitoksia kaikille niille, jotka jätti kommenttia niiden mainosten suhteen. Minä nyt oletan, että kellään ei tule paha mieli siitä, vaikka niin mainokset nyt alkaa tälläkin kanavalla nyt tästä etteenkäsin pyörimään sitten jokaisella videolla. Ja minä oletan, että meikäläisen mainosmoraali on sen verran korkea, että myöskään niistä ei tule pahaa mieltä kellekään. Eli ei ole tarkoitus tunkea täyteen näitä videoita mainoksia ja ei ole tarkoitus tavallaan maksimoida mitään tuloa niiden kautta. Ne nyt auttaa vaan sitten meikäläistä tässä tavallaan toiminnassa siinä mielessä, että kuten minä edelliselläkin videolla mainittiin, niin minä haluaisin vähän tätä laitekantaa tässä päivittää ja ne kaikki tulot, mitä se tulee, niin käytetään lyhentämättömänä sitten niin laadulliseen kuin muutenkin tämän kanavan kehittämiseen. Ja sitten kiitoksia kaikille niille, jotka jättää niitä kommentteja muutenkin. Ne on meikäläisille iso voimavaraa, että minä jaksan tehdä näitä videoita. Tavallaan se vuorovaikutus siitä niin teidän katsojien kanssa on mulle tosi tärkeää, että sieltä myös niitä kommentteja tulee tännekin suuntaan. Mutta ei siitä sen enempää. Tällä kertaa aletaan nyt katsomaan tuo Audi oikeasti kuntoon, tai siis käyntikuntoon, että se vastaa kaasuun kunnolla ja käypi tyhjäkäyntiä kunnolla. Ja jos tämän videon ulostulossa kestää kauankin aikaa, niin luultavasti se kestää sen takia, että tuon pianhaku on kestänyt niin kauan aikaa. Mutta tämän videon päätteeksi olisi tarkoitus, että tuo Audi käy kunnolla. Mutta en tiedä. Katsotaan, saadaanko me se toteutettua vai ei. Tuttu näkyy Audin kone siinä ja viime kerralla jäätiin siihen tilanteeseen tässä diagnosoinnissa, että ykkössylinterille ei tule kipinää ollenkaan tällä hetkellä. Nämä johot minä olen mitannut täältä, että ne on tuonne liittimille asti kunnossa. Puolaa olen käyttänyt eriä, 3 eriä. Sitten tulppaa olen käyttänyt eriä ja sama vika on edelleen. Mistä me lähdetään tätä nyt hakemaan on se, että mulla on nyt yksi ohjelmoitava eku, sitten mulla on yksi vakio RS2 eku ja sitten on tämän auton vakioeku, missä on HX35 turbolle tehty ohjelma. Ja tällä hetkellä meillä on se HX35 eku paikallaan. Ja seuraavaksi lähdetään katsomaan sitä, että vaihdetaan nyt vaikka se RS2 vakiopurkki paikalleen ja katsotaan sillä tuleeko kipinää. Ja sen jälkeen mietitään lisää. Siellä on nyt se OX35 purkki on tuossa ja tuossa nyt olisi se RS2 purkki minun mielestä, ainakin osanumeron perusteella. Ja täällä on tämä ohjelmoitava purkki. Niin vaihdetaan tämä nyt tilalle ja katsotaan sitten tuleeko sitä kipinää vai ei. Starttasin tuossa ja kokeilin kuvatakin, ei näy. Tällä hetkellä tulee nyt jokaiseen sylinteriin tai jokaiseen tulppaan tulee todella hyvä kipinä. Me jouduin vielä vaihtamaan yhden puolan. Mulla oli kokonaan uusi puola, joka on tuolla nytten. Mä olin sen vaihtanut tilalle ja se on ilmeisesti paketista rikki se puolakin. Me vaihoin vanhan puolan takaisin, niin jokaiseen tulee nyt täysin todella hyvä kipinä. Joten nyt voisi kokeilla, että mitä se sanoo, jos se lyöpi käymään. No niin, ja sitten katsotaan mitä se sanoo tällä, alkaako se nyt humpaamaan aivan hulluna tämä käynti. On kyllä kumma, kun se alkaa tuota tekemään tällä ikulla nyt. Saako se nyt jostakin ylimääräistä ilmaa sitten vai mikä tähän hommaan nyt sitten vaikuttaa? Vai onko se tuo ISV vai mikä helvetti se nyt on? Tämä on nyt se pois ja kokeillaan nyt sitten tällä ilmaa.
Mä käypin nyt tällä samalla, kun se käypii, kun mä otan tuon ISVn pois, kun se käypii sillä toisella kekulla. En tiedä mikä tässä. No niin, nyt minä saan sieltä jo vikakoodiakin, kun minä laitoin tuon toisen muffin tähän. Mutta mikä tekee tästä mielenkiintoista on se, että tuo vakin numero viittaa S4 boksiin minun mielestä. Ainakin mitä tuosta pikaisesti selasin netistä. Eli tässäkin on joku eri ohjelma sisällä tuossa purkissa. Mutta miekö en näistä tiedä, että käykö tuo tavallaan tämä ohjelma nyt tähän moottoriin sitten kuitenkaan. Tilanne on tällä hetkellä se, että nyt on taas perjantai-ilta ja minä olen kokeillut tässä viikon iltoina aina saada toimimaan. Minä itse asiassa värkkäsin ton ohjelmoitavan boksin kanssa, mikä on Tatekin boksi. Minä yritin saada sillä käymään tässä viikolla ja mulla oli ilmeisesti asetukset päin B:tä siinä ja minä en saanut sitä edes starttaamaan, minä en saanut näkymään kierroslukua ja minä loppujen lopuksi soitin sitten Tatekille. Se sieltä neuvoi minua, että miten laitetaan tai miten ne asetukset pitäisi laittaa tuon kierroslukuun ja tuon home anturin, eli periaatteessa sen olisi nyt kampiakselin asentotunnistimen kanssa ja sitten tuon nokka-akselin asentotunnistimen asetukset. Ja minä en saanut sitä vielä silloinkaan toimimaan ennen kuin minä huomasin, että mulla puuttui sieltä vielä yksi täppä niistä anturitiedoista. Niin nyt minä sain sen periaatteessa tuolla viikolla starttaamaan ja minä sain sieltä nyt sitten suuntaa antavan sinne päin bensakartan Tatekin puolelta ja minulla olisi tarkoitus nyt alkaa vaihtaa nämä isommat suuttimet. Nämä on tyyliin jotakin 1100 cc:tä, ellei vähän enämpikin, riippuen bensan paineesta, mutta minä epäilen, että nämä on yli, tai siis epäilen, vaan tiedän, että nämä on yli 1000 luokkaa olevat suuttimet, mutta sitä tarkkaa määrää minä en tiedä, mitä näissä on. Mutta nyt pitäisi laittaa nämä ja sitten alkaa katsoa, että saadaanko me sillä bensakartalla, minkä se sieltä Tatekelta mulle laittoi, niin saadaanko me sillä sitä edes käymään, hörähtämään käymään. Sitten minun pitää alkaa tekemään hetkinen. Eli meillä on paineanturi, mikä on tämmönen, mikä tulee oikeassa elämässä imusarjaan suoraan kiinni, mutta minä nyt sain sieltä ohjeen, että tätä ei kannata laittaa imusarjaan sen takia, että tuolla tulee pulsseja tuolta imusarjasta ja se ei toimi sitten kunnolla. Eli pitäisi laittaa letkun päähän. No minä kävin hakkeen tuosta tämmösen 6 millin noita paineilmaletkun liittimiä. Ja tähän olisi nyt tarkoitus sitten tehdä semmonen sovitepalanen, eli tämä hitsataan. Mulla on sitä 5 millin lattarautaa tuolla, niin hitsaan tämän siihen kiinni ja porraan siihen reijän. Tämä on 12 millin tämä tässä näin, niin pitää porata 12 millin reikä sitten siihen ja laittaa se niin periaatteessa näin. Tästä lähtee letku imusarjaan nykyiselle paineanturille ja tämä pullataan sitten johonkin tuonne kiinni. Sitten mulla oli toinen laajakaista lambda näkyy olevan tuolla peräkontissa tässä vielä. Ja tuohon Tatekin boksiin menee nyt yksi laajakaista lambda kiinni. Ja sitä ei pysty tällä hetkellä tekemään mitenkään muuten kuin se, että jos minä haluan mittarin väliin, niin minun pitää laittaa nyt sitten siihen toinen laajakaista lambda. Ja kun mulla on 2 anturia, sitä toisesta anturista minä en tiedä, että toimiiko se. Mutta täytyy kokeilla. Minä kävin piilteemassa ja laitoinkin tai tuonne Instagramin puolelle My Storyin, että löytyy S:äänkin jotakin ja sieltä löytyy lambdan mutteri, eli hitsattava lambdan mutteri. Niin tämä olisi tarkoitus nyt jossakin vaiheessa sitten laittaa kans tuohon pakosarjaan kiinni
siellähän on vakiopaikassa nyt yksi, niin me hitsataan toinen nyt siihen vähän kauemmaksi siitä, joka tulee mittarille sitten. Sillä mittarilla ei ole nyt väliä, vaikka se tulee vähän kauemmaksi, vaikka se nyt lämpenee pikkusen kauemman aikaa, kunhan me nyt nähdään sitten tavallaan suoraan tuosta mittarista nuo seokset suunnilleen, että ne pysyy kurissa. Kun minä ajattelin, että jos minä pystyisin tällä nyt tuolla ohjelmalla tätä edes siirtämään ja näkemään, että käykö se kunnolla, ja sitten pystyy vähän haarukoimaan sitä, että missä se vika nyt sitten loppujen lopuksi on. Mutta ei siinä. Voi olla, että tuli pitkä taas selitys tähän, mutta tätä se on tämä työnhaku. Nyt aletaan tekemään tosiaan tälle se adapteripaukku, tai siis se systeemi. Panneen nuo suuttimet, nämä kiinni, ja varmaan pitää jatkaa vielä johtoa tuosta vähän, koska minun pitää saada tuonne vähän matkan päähän tuonne tämä anturi kiinni. Ja tuossa Tatekin boksissa on tällä hetkellä semmoinen 15 senttiä pitkä johtopätkä. Ja mulla ei ole nyt liittimiä, että mä voisin tehdä, siis näitä liittimiä naarasta ja urosta, että mä voisin tehdä jatkojohon. Niin näillä mennään nyt, eli jatketaan sitten ihan tinaamalla tai jollakin yhdistämällä. Mutta tinnaa nyt kuitenkin laitetaan niin. Mutta ei siinä. Semmoista seuraavaksi sitten. Sunnuntai-aamupäivä ja minä jouduin tekemään version 2.0 tästä adapteripalikasta. Minä en saanut tätä enää korjattua, se vuoti niin paljon joka paikasta. Sitten kun minä jouduin vielä pikkusen poraamaan sisältä tuota, niin se meni tuostakin läpi. Ja minä en saanut tästä hitsattua sillä, että se olisi tullut pitävä siitä. Niin tekasin sitten eilen tämmöisen toisen palikan. Ja jätin tuon sauman ihan tarkoituksella tuommoinen, vaikka se nyt rumaa onkin, niin se on tuolla. Ja tämäkin nyt on periaatteessa vaan väliaikainen. Jos minä jossakin vaiheessa saan 3D-tulostimen hommattua itselle, niin sitten tulostelen sillä tähän semmoisen palikan. Mutta ei siinä. Seuraavaksi ne suuttimet tuonne paikalleen ja sen jälkeen voipi varmaan jo kokeilla sitä käydäänkin. No niin, sitten pitäisi alkaa säätää tuo purkkikuntoon tai purkkikuntoon ja kuntoon, mutta laittaa se, ainakin se bensasytkäkartta nyt tuonne, minkä minä sain tuolta Tatekin puolelta ja katsotaanpa mitä sillä nyt on sisällä. Oho, mikäs se oli?
Se on bensapumppu vaan vissiin tuolla huutelee. Lue arvot ekusta, joo. No niin, nyt pitäisi olla kaikki niin periaatteessa valmista sitä varten, että voisi kokeilla, että lähteekö se käymään vai ei. Kuuluu jostakin joku... Se hukkaa tuon. Musta se hukkaa tuon kierroslukutiedon taas. Oho. En tiedä mikä on. En tiedä miksi ei lähde käymään. Ei haatukka alkaa selvittelemään taas. Laitoin vakiopaaliikat takas paikalle, eli sen vakioboksin, mikä toimii kunnolla. Niin nyt tämä alkoi käymään ihan sillä suht koht hyvin. Tyhjäkäynti humpaa vielä jonkun verran. Ja pakoputki vuotaa ihan helvetisti tuosta keskeltä, mutta nyt tämä toimii suht koht hyvin. Lambdan arvot on pikkusen pielessä vielä. Minun mielestä ne pitäisi olla lähelle yhtä. Elikkä mietin, että onko tuo nyt rikkaalla vai millä se nyt on, mutta siihen se viittaisi, että siellä ehkä suutin saattaa pikkusen vuotaa. En tiedä, miten tätä alkaisi nyt sitten testaamaan. Täytyy melkein testata sillä, että vaihtaa aina yhden suuttimen per kertaansa pois ja katsoo, vaikuttaako se tuohon sitten. Mutta mitä me tehin, niin me koputtelin vaan tyhjäkäyntimoottoria vähän sen. Ja ilmeisesti olisiko se sitten vaikuttanut siihen, että jos se tarttuu vaikka se tyhjäkäyntimoottori, tai sitten se on vaan sitä, että tämän pitää käydä tämän auton jonkun verran, että alkaa toimimaan kunnolla. Mutta ei siinä. Pitää käydä vissiin testaamassa nyt tästä seuraavaksi. Laturi hihina vähän vinkuu, mutta se ei haittaa. Me panna tuo valo pois. Niin. Kovaa voi olla, mutta tämä nyt toimii ihan hyvin. Joo. Käymään ja sitten on aika tullut päättää tämä jakso tähän. Kuten tuossa jakson alussa lupasin, että tässä jaksossa tämä auto on laitettava käymään kunnolla. Tai että niin, että se toimii kunnolla. No nyt se toimii kunnolla. Ja tyhjäkäynti on pikkusen vielä epätasainen, mutta minä luulen, että siihen vaikuttaa tuo tyhjäkäyntiventtiilin toiminta. Minä vielä sen käytän irti ja puhistan kunnolla, käytän hammasharjaa ja että minä saan kaikki ne mahdolliset pienetkin karastajäämät pois sieltä. Mutta
mitään hajua siitä, että mikä se oli se vika. No se yhden vian minä löysin, niin kuin oli vähän puhettakin tuon edellisen omistajan kanssa, että toinen noista ekuista on rikki ja se rikkinäinen oli tässä paikallaan, niin sen takia se ei käynyt kunnolla, eli se ei anna kipinää ykkössylinterille ollenkaan. Eli toinen noista vakioekuista on rikki. Ja tuo toinen on, se ei ole niin sanottu vakioeku, tai on vakioeku, mutta se on toisen moottorin eku. Se kyllä ihan hyvin tässä toimii, ei siinä mitään näköjään. Mutta minä vaihoin sen Maffin tuonne nytten tavallaan vastaamaan tuota ekua, niin olisiko sekin vaikuttanut sitten tähän. Minä olen kyllä käyttänyt sitäkin kompoa tässä jo aikaisemminkin paikallaan, ja se on tehnyt sitä samaa, että se alkoi tuo tyhjäkäynti nousee aivan hulluna. Mutta minun vahva tai suurin epäilys, mikä siihen vaikutti, on se, että se on se tyhjäkäynti venttiili siellä jokseenkin rikki, tai en tiedä onko se rikki, mutta se ainakin, tai että se on siihen liitoksissa oleva se vika. Koska tälläkin hetkellä se vielä vähän humpautuu tyhjäkäynti. Mutta sille täytyy koittaa tehdä vielä jotakin. Ja seuraavaksi aletaan varmaan sitten laittaa laajakaista lambdaa tähän kiinni, tai hitsaamaan tuo se lambdan mutteri, minkä minä ostin tuonne pakosarjaan kiinni, tai vähän pakosarjasta etteen käsin kuitenkin. Se sinne, että minä näen suunnilleen seokset ennen katsastukseen menoa, että kuinka rikkaalla tai laihalla se nyt ylipäätään on. Se ei haittaa, jos se olisi laihalla, niin se ainakin menisi pakokaisusta läpi, mutta jos se kovin rikkaalla on, niin sitten tietää olla menemättä sinne. Mutta ei siinä. Täytyy nyt alkaa katselemaan ja palataan sitten seuraavassa jaksossa niiden parissa. Tällä kertaa ei kulutettu yhtään rahaa, eli edelleen ollaan siinä samassa summassa, missä viimeksikin ollaan oltu. Ollaan tuonne ylös, minä en nyt täydellä hetkellä muista sitä. Mutta ei siinä. Tältä kertaa morjens.